Huomenta. Täältä tullut korpi elämään ja mä ajattelin, että teen tämmöisen ruskaretken tässä omalla pihalla. Niin katsotte, että mitä täällä tapahtuu. Miisukkit tuli sinne mukaan, että linnut siellä visertää. Ihmettelee, että mitä ne visertää. Niitä näkyy pyörivän nyt noita lintujakin. Joo, minäpä ruppeen kiertämään, että mitä me täältä löyve. Pihjalassa on on pikkusen niinku ruskaa alakkaa, mutta ei taida sitten ihan punaiseksi yleensä Pihjalaa menneen, mutta ei taida nyt mennäkään, en tiedä sitten. Tietysti nyt ei aurinkokkaan paista, mutta miisukki siinä on, niin ajattelin tehdä nyt tämmöisen videon, että kierrä, että minkä näköistä nyt tällä hetkellä. Kyllä se näkyy lintuja pyörivän nyt näissä pihjaloissa. Joo. Kyllä sieltä kohta Pihjalan marjat lähti. On siellä aika paljon. Joo, on. Onkohan ne tilhiä vai mitä? Vai räkättiäkö ne? Joo, on. Kyllä siellä marjat kelepon. Vai tätä räkättiä? Tuollahan niitä on niitä puita lisää. Kyllä ne räkättiä on. Ja marjat häviää. Mutta on niitä mistä syyväkki. Minäpä olen tuosta lähelle. Minä niin kuin monasti olen kuvannutkin tätä, että siellä on paljon niitä. Pitää panna ihan käsiin. Alakka se 5 astetta on vain lämpö. Kyllä ne kun tilhiparvi tullu, ne lähtee kerralla ehkä. Mitenkään hittaa. On siellä paljon. Mutta on siellä, latvasta on hävinnyt. Hävinnyt nyt, että jopo. Tuossa tuohon on tullut tuohon aappaan rusko. Lehtikuusi ei ole vielä kellastunut yhtään. Räkätin rastaan poika sille on ruokkuu nyt. Näkyy kerta kelepovan, niin ei se haappaa on vielä. Tietysti aurinko kun tulisi tähän, niin on se tietysti ollut parempi. Nyt ajattelin, että tänä aamuna otan teen tästä tämän videon, niin tämmösen ruskaretken teen tänne omalle pihaan. Omenapuussa näkyy muutamia. Oho! Kahtokkopa miisu, miten se puuhun menee. Kyllä se miisu pääsi. Se osaa vaan esittää. Tuossa on omenat alkaa punaistua. Ei ole kovin paljon kuin näissä alaoksissa. Ei nyt ollut hirveän paljon. No tuossa on muutama omena tullut tähän toiseen lajiin. On siellä joku. Tämä on parempaa lajia tämä. Makke. Tuossa on tuo Pihjala, mutta ei yleensä punaisiin mennä. Onko se nyt vielä liian aika? Tässä on lähtenyt jo lehti. Omena on puhunut. Niin on te. On se pikkusen punainen omena. Se on tipahtanut. Onko ne linnut tipahtanut vai mitkä? Miisu se kyllä pyörii täällä kaverina. Tuosta on lähtenyt lehet pois. Onko nyt, että ei meekään ihan punaiseksi? Punaiseksi nuo tässä on tämä pahkahuone. Tuossa on kommeita nuo luonnonkäkkyrä puut, kantoja. Tuossa on alkaa aika punaisia nuo. Ja tässä on. Minä en tiedä mikä kukka tämä on. Tässä on jo aika komppi. Mutta varmasti tuosta kun aurinko olisi, niin olisi paremman näköinen. Mutta täytyy meidän tyytyvän nyt tähän pilvi-ilmaan nyt. Tosiaan ne ajattelit tehdä. Siinä on puu roidottaa. Lasten lapset aina käpi kiikkumassa tuossa puussa.
Se on niin muuten hyvä kiikkua. Kiikkua tuohon, kun mennään istumaan. Tässä on nyt aika lailla punaista. Perinnepirtti siinä on. Ei se ole vielä oikein, tai sitten ei tulekaan ihan sitä täydellistä ruskaa sitten. Se voi olla niinkin. Siinä on marjoja, nuo on vissiin myrkyllisiä. No niin, tässähän nuo on vähän punertavia lehtiä. Siinä on minun kantoveistoksia. Tämä menee yleensä ihan punaiseksi nämä, mutta ei vissiin vielä oo, mutta kyllä tästä on marjoja hävimpa. Ei oo enää niin paljon, mutta ei tulla maassa. Kyllä se on täytynyt jonkun käydä syömässä. Ei siinä muu auta. Joku on ollut nälkkäinen ja syö. Räkättiä siellä on, kun ne pyörii niin paljon. Ja Miisu se kanssa. Se on kyllä ahkera seuraa. Minnekin se kukko meni. Minä tässä kuulen Miisu tämmöistä videotea tässä. Katsotte, että miten täällä ruska on tullut meidän piha-alueen. Marja pensa tässä. Tuossa oli se lumikukka, mikä se oli nimeltä. Marja pensaat alkaa roijottolle. Tuohon minä istutin uudestaan. Saa nähdä, lähteekö se kasvamaan tuo sitten. Tuosta niin olisi se hyvä, että lähtisi kasvamaan. Mutta täälläpä mulla on mansikka, mulla on vielä mansikko. Oikein kypsän näköinen, kumma kun ei räkätit ole syöneet. Siinä on oikein kypsän näkö mansikka. Ja täällä on kukka. Täydellinen kukka siinä. Joo, ei oo. Ja tuossa on mukavan näköinen lehti. Ei oo Vielä tässä on aikaa näkyy, ruppeava vielä tekemään mansikoo. Siinä on vielä marjoja paljon. On sillä tiianekin hyppii. Kyllä siellä vähän se niinku ruskan mallia tuolla on, mutta ei oo vielä oikein. Ei maha kyllä oikein tullutkaan. Kirittääpäs tänne päin. Tännepäin, että mitä tiedä. Siinä on Leena istuttanut joskus nämä kuuset siihen. Tuossa on vattupensasta. Täällä on pikkusen punaista tässä pihassa. Joo. Kyllä se nyt syksy rupes tulemaan, että ei siinä auta mikki. Ei oo tuo kellastunut tuo haapa, mutta näyttää, että kuivaako se muuten pystyy. Eikä lehtikuusi ole vielä niinku lähtenyt kellastumaankaan. Saa nähdä miten. Minä otan tästä uuden version jonkun ajan päästä. Jos kerkii, että ei lähde lehtipuusta pois. Katoppas, tuosta on keskeltä. Kaikista koivusta on lehet. Lehet tippunut pois. Ja kuka se siellä seuraa? Miisuhan se seuraa. Tässä on lehtikuusi. Alkaa pikkusenkin. Tässä on minun maito.
maitolaituri, mutta ei tuo meijeriauto ennen nykyisin vetäkään. Eipä tuota täällä ole maittu. Täältä on lähtenyt osa lehtisistä pois. Näyttää, että vanhemmista koetusta on lähtenyt lehe pois. Niin on tehty. Käypä tuossa vielä tuota kahtomassa, että miltä se näyttää. Tuossa mulla on tuota koivu joskus leikkasin tuosta ja noita akkaan siinä lenteli aina pääsiäisen aikana, niin näkyy kasvavan lehtiä siihen ja oksia, että en tiedä lahoako se. Tuossa on aika mukavan näköisiä aapoja on kellastu. Siinä on meidän maamerkki. Minun aarikko. Osso on kotiin tuli. Tää on siellä autoja. Siinä sitä on. Näin mun sanoma on. Joku auto ajaa tässä. Tuossa ei ole paljon ollut marja, tai siitä on lähtenyt. Tuo koivurukka pitäisi kuottua pois. Ja siinä on tuo oksakki. Oksakki on tuosta noin, kohta tipahtaa auki. Pitäisi laittaa sinne joku naru heittää. Nuolipyssyllä ampua ja sitä tuota vetää sitä raktoria pois. Kyllä se taittaa muuten tässä tämä ruska olla, että tämän kummemmaksi menee. Lehet tippuu ennemmin pohjaan. Näin se on. Tämmönen siitä tuli nyt meidän ruskaretkestä Viisun kanssa, kun käyttiin retkuveilla. Ei tarvii lähteä muualle kauhean. Onpa nuovaakin tuo. Se on. Pitäisi olla puhtaa ilma. Ilma on puhasta, kun tuota on naahva. Vaikka tuossa autoliikenne on tuossa lähellä, niin ei vissiin nykyään autot ennen saa. Se on ihan hyvää hommaa. Joo. No mitä se Miisu siinä? Miisu! Mene sä mee. Miisu! Miisu! Ei se. Miisu meni minne meni. Eli se meni tuo. Tuossa noin. Ollutkin sisällä tuossa, niin tuota syönyt ja juonut, niin se lähti sitten ulos. Kyllä se täältä kun kahtoo, niin ihan tuolla mukavasti keltaista näyttää tuossa piha-alueella. Ihan kommeilta ihan. Eikä tuon pahasti tuossa. Tulehan Miisu pois sieltä. Joo. Kyllä se syksyn merkit on nyt voimakkaat. Minun pystyaitakin näyttää rupeaa lahoa. Tässä uudet seipäät siihen. Jossain välissä, kun metässä raivata, niin sieltä kahtoo tästä. Saapii semmosia puita. Ja Miisu kerkesi jo tänne. On se Miisu noppa. Se hyvä, että se ei tuohon viitostielle mene. Mene, että se pysyy pois.
Kyllä se aika kaunista on. Kyllä se tietysti kun aurinko tullut, sitten on vielä kauniin. Joo. Kylläpä se siinä oli meidän Miisu ja minun ruskaretki. Kis, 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 kis. Tuut sä tänne. Miisu, tuu kuvaan vielä. Tule. No ei se. Ei se nyt Miisu oo. Meni omalle paikalle. Tulehan Miisu tuohon kuvaan. Loppu se remoni. No. Jaha. Sisälle oot menossa. Mennään kohta sisään. Niin te. Mennään. Paleloko se? Kylmä on. Joo, eipä muuta kuin kiitoksia vaan kaikille katsojille ja paljon katsonneet videota nyt ja ihania terveisiä laittaneet Leenalle toipumista. Saa nähdä miten pitkään se mennään sille. Voihan se mennä pitkään ennen kuin käsi parannuu. Ei muuta kuin kaikkea hyvää teille ja hei hei! Jaani Miisukki tuli nyt kuvaan siihen lopussakin. Ensin se juoksentelo missä sattui ja nyt se tuli siihen. No niin tuli. Loppuseremonia. Niin tuli Miisukki. No joo, ei muuta kuin hei hei.